Pistrikki tässä, tervetuloa seuraamaan sitten Call of Duty 4 turnausta Landrekista ja siis tässä nyt siis pronssiottelu tässä, eli vastakkain Free to Fire ja Fluffy, ja aloitamme tässä sitten Suikkiksen matkassa tämän pelin ja lähdetään tässä tuonne C:tä valloittamaan sitten Ollin kanssa ja saa sitten nähdä, eli sitten Fluffy saa sitten menoksia sieltä keskeltä sitten nähtäisi yritetään ja sieltä Suikkis lähtee sitten alle päin, eli saadaan sitten ei tuosta B:tä ei ole vielä kumpikaan tiimi saanut mitään irti ja sieltä sitten Riitin puolelta siis se B löytyy ja sieltä sitten Fluffy itse asiassa saa sen lipun ja lähtee täältä nyt Suikkista A:ta ottamaan, mutta ei siitä sitten kuitenkaan pääse ja siellä sitten mennään, täällä on Timan sitten menee täältä Districtin puolelta ja sieltä takaa saa sitten Timo Ironi sitten, eli aika hyvin tuossa menee ja sitten nyt ottaa tuolta Districtin puolelta sitten vähän kontrollia yrittää sitten estää, ettei bensa-asemalta sitten ketään tulee enää ulos, eli se nyt sitten pitää hieman miettiä, mitä tässä tapahtuu, ja sitten Diablo otetaan myöskin sitten A:lla, eli puolustamassa sitä sitten ja hoitamassa siellä hommia, ja siellä myöskin sitten Free to Fire saa sitten sieltä saa itse asiassa C:kin sitten, eli nyt se Free to Firella on 2 pointtia sitten kapturattu, ja sieltä sitten pitää nähdä, että mitenkö siellä, eli kun tuossa etappi pystyy pitämään, ja siellä sitten Smoke heitään tuohon Streetille, eli kyllä siellä on Zimaran aivan loistava nade siitä, eli kyllä täällä on nyt Zimara siinä itse asiassa hän kuoleekin ja sieltä sitten Anoni on myöskin tällä kaivolla sitten ottamassa, mutta hän tappaakin siitä Ollin vahingossa, eli siinä paha virhe kyllä ja siellä sitten täytyy olla, mutta kuitenkin pystyy tuolta heitämään ja ei siitä kuitenkaan aivan onnistu siellä Umre sitten kuitenkin on ja Olli sitten tulee auttamaan, eli pitää päästä granaatilla tuolta siitä ja ehkä saattaa onnistua siinä, mutta granaatti sitten räjähtääkin ilmaan, eli on onnistunut siinä ja siellä sitten siitä puraa eteen ja Rykki pitää siinä itse asiassa aika hyvän tuplan siinä heti Frenchbury avuksi saavat siitä, mutta nyt ei kyllä sitten Fluffylla onkin sitten 2 paikkaa hallinnassa ja sitten Frenchbury kyllä täytyy saada sitten kyllä 2 paikkaa, että muuten eivät tässä jälkeen ota nyt hieman tässä häviöllä, eli tässä ei mitään peliä tietenkään ole menetetty, eli todella lähellä. Tää sitten Sampu itse asiassa aika hienon double-killin ja jos katsomme sitten mitä ihmettä Fluffylla he tulevat täältä keskeltä sitten, eli se on Timo ja Sampu myöskin siellä keskellä ja Timo tulee sitten myöskin täällä eikä yrittää päästä mennä tuota B:tä valtaa, mutta jos kuitenkin sinne ei halua päästä, ja sieltä vähän granaatteja tulee ja sieltä portaat sitten tullaan ja B:lle mennään ja tullaan aika hienosti sieltä sitten Ollia selkää ja sieltä sitten otetaan B:tä hallintaan ja aika hienosti siinä sitten valin takana ja saa sitä, eli nyt kyllä on Fluffylla kaikki pointit hallinnassa, nyt he kyllä pääsevät kyllä aika hyvään johtoon tässä, eli Free to Firella ei kyllä pisteitä ole tulossa, eli Fluffy saa tässä nyt ihan ilmaisia 3 pisteitä joka sekunti, eli sitten A:ta yritetään ottaa ja saa nähdä sitten, että mitä siellä yritetään sinne sitten tappaa itse asiassa Suikkiksen sieltä alta, eli todella hienosti kyllä heitetty nade tästä ja sitten täällä nyt Free to Fire kyllä on yritettävä ottaa jonkinlainen pointti haltuun ja lähteä sieltä rakentamaan uudestaan peliä, eli täällä Streetin puolelta nyt sitten yritetään saada tuota B:tä, jotta kuitenkaan on aivan helposti onnistua tässä Suikkista katsoo se, että yrittää mä itsekin tänne B:lle mennä, siellä on smokea sitten asiassa heitetty, eli täytyy sitten ja siellä sitten B:tä ollaan tässä valtaa, mutta siellä sivussa sitten on Diablo, eli ei kuitenkaan saa Ano, niin sitten sieltä on menossa noin C:lle, mutta sielläkin on odottamassa, mutta saa siitä kuitenkin Sampyä, ja nyt on kyllä tässä Free to Firella mahdollisuus sitten lähteä rakentamaan tuolta sen suunnalta uutta peliä, ja Olliviks on siellä jo vahdissa, eli voitte jättää teistä Streetin puolelta sitten tulee mitään yllätyksiä, esimerkiksi bensa-aseman puolella katsotaan, sieltä sitten Suikkis lähtee Anonin kanssa, ja sitten hieman minkälaisia control-spotteja täällä on sitten Fluffyn tiimiltä tehty, eli täällä on itse asiassa Streetiltä sitten löytyy ja yritetään tuota B:tä pitää, sieltä saa hitmakkeja, mutta ei kuitenkaan saa tapettua, mutta Olli hienosti porattu kyllä siitä, eli hoitaa kyllä sen homman aika hienosti ja siellä sitten tappoi itse asiassa Timo Ironi, eli Timo sitten täällä on menossa ja puukottaa siitä Anoni itse asiassa, eli se oli pieni nöyryttävä hetkikin sitten Anonille ja tässä sitten Timon pitää tässä keskeltä hieman huolta, ettei sieltä sitten tule missään, eli Free to Fire nyt taas oli Free to Fire yrittää tässä kuroa nyt hieman tätä johtoa kiinni, eli tuossa on kyllä 3 lipun aikana todella kyllä Free to Fire jäi tuossa jälkeen, mutta sitten voivat kyllä mahdollisesti kuroa tämän vielä kiinni, jos saavat tuossa vaan hyvin kontrollia pidettyä yllä, eli me annan Fluffylle sitten mahdollisuutta ottaa sitä 2 lippua ja mahdollisesti lisätä sitä johtoon, eli tässä nähdään Sampo myöskin täällä Streetillä ja katsoo aika innokkaasti yrittää tuota B:tä nähtävästi ottaa tota, eli siellä aikaa hyvin vetää ja Sampo lähtee itse asiassa tuolta keskeltä sitten menemään ja täällä sitten Umrei menee sitten täällä itse asiassa pieni oma nade sieltä tulee, eli ai siinä oli aika paha virhe ja sieltä sitten Sampo
se on sieltä sitten Anonista, eli nyt kyllä Friendlyfirellä aika hyvä kontrolli tässä yllä, eli pystyvät pitämään tuossa aika hyvin ja tässä suikin puolustamaan tuota B:tä, eli siellä kyllä sitten on aika tarkka ja sitten saa timaan, eli ei minne kyllä hätää. Ja sitten siellä on myöskin Smokea, nyt Suikki yrittää pitää tätä B:tä hallinnassa, ettei sitten tule sitten vastapuolen tiimille. Ja tässä pikkuhiljaa sitten Friendlyfire kyllä saa tätä johtoa kiinni, mutta se kuitenkin on hammittavan hitaasti tapahtuu heidän kannaltaan. Eli kyllä pitää kuitenkin muistaa, että me myös pelataan toiseen suuntaan tämä mappi sitten ihan tasoituksen vuoksi, eli silloin myöskin on mahdollisuus elää, ei tässä ei ole missään tapauksessa tässä ensimmäisessä peissä kaikki on menetetty, eli olisi tässä tuossa ihan hyvä peli myös tämän jälkeen, eli siellä sitten Anoni on menossa täällä keskellä, pitää lähteä tuomaan tuossa C:lle sitten puolustamaan, eli tuolla B:tä itse asiassa nyt vähän menetetään, mutta sieltä Suikki kuitenkin hienosti korjaa ja Anoikin myös sitten saa siitä Timani, eli kyllä näyttää siltä hyvin, että Friendly vielä on hommassa, mutta Sampo sitten kuitenkin vetää sillä aika loistavaa settiä. Ja täällä sitten jos katsotaan, niin hän on täällä talossa ja siinä aika hienosti hän katsomassa tuota, eli tuota portaa tässä sitä aikaa nätisti porattua sitten ja sitten kun katsoo täältä, niin Diablo myöskin täällä samoisessa talossa on, eli hän myöskin tuota B:tä haluaa olla valtaamassa ja yrittävät sitä nyt ehkä saada tuosta, mutta sieltä portailta sitten tullaan ylös ja sieltä sitten tulee Olliviksi ja ei kuitenkaan, Diablo kuitenkin hienosti saa sitä Ollin, eli oli toivoa Streetia nyt pientä taistelua, eli kumpikaan saa oikein siinä osumia, sitten portaista kuitenkin tulee Anoni, eli sinne nähdään tää Umreist myöskin täällä on B:llä sitten pitämässä kontrollia yllä ja nyt jälleen kerran sitten fluppuille tuota johtoa vähän isommaksi ja yrittää miten sitten Friendlyfire tästä lähtee rakentamaan, yrittää Flamatunin Aalle sitten lähteä, eli siinä aikaa hienosti kyllä pääsevät ja siellä pitää Narea nyt yltää ja täältä sitten Aallella on tulossa ja mihinkä sitten muuten tiimäiset ovat menossa, eli täällä on sitten Timairan menossa sitten C:lle tänne ja Sukkis on myöskin, ei näyttääköhän siltä, että täällä on hieman kyllä missä muttimeläiset nyt ovat, eli Oliviksi on sitten täällä siellä ja nyt auttaa, mutta siellä on sitten Diablo kuitenkin vastassa, eli eivät saa pidettyä noita kahta lippua tuossa yllä, eli sieltä menettää C nyt jälleen kerran, sitten Fluppulla on 2 lippua alussa ja saavat sitten tuota johto tuossa vähän enemmän, eli Friendly pitää nyt kyllä saada 2 lippua nopeasti ja sitten tasoittaa tämä tilanne, eli täällä kuitenkin pitää tulla vähän tarkkaan, sitten saa Olli itse asiassa vielä jälkeen siitäkin saa Diablo ja Sampu hoitavat kyllä hyvin tuon puolustuksen tuolla B:llä, eli tällaiset oikeuksia täytyy pidetään Narea heitellään ja katsotaan sitten minkälaisia setappeja täällä on luvassa sitten Fluffilta, eli täällä on Timan sitten tulemassa hän ja siitä tuo kyllä Suikista selkään, eli sieltä sitten itsekin puolelta siitä sai itse asiassa Ollinkin, mutta sieltä sitten Anoni kuitenkin korjaa, eli saat kuitenkin sen striikin siitä nopeasti pysäytetty ja Umre sitten myöskin täällä Aalla yrittää sitä nyt vallata sitten ja sieltä on itse asiassa taitaa tulla sivusta jotain Friendlyfiren porukoita ja siinä on hieman sekannusta sieltä Olli, joka hienosti sitten saa Umre, eli ei siinä kuitenkaan liikoja mitään hätää ollut ja sitten Suikki sitäkin puukotetaan Timankin toimesta, eli tässä on kyllä todella tiukkaa. Nyt näyttää siltä, että tää Fluppi saa sitten tästä 2 pointtia taas kerran sitten käyttöön ja saavat sitten tuosta lähteä sitä johtoaan kasvattamaan, eli tässä on 2 minuuttia vielä tätä peliä aikaa, niin tässä voi ihan kyllä mitä tapahtua ja myöskin on sitten vielä toinen puoli tästä pelistä jäljellä, eli täällä sitten pitää katsoa, täällä sitten otetaan vammasta 3. lippua ja tuolla kyllä menetään tosin A:ta ja B:täkin, eli nyt näyttää siltä, että Friendly saattaa saada tästä 2 lippua ja vaikuttaa siltä, että täällä sitten Suikki on tuossa tänne B:lle, eli eivät sitten saanut sitä sittenkään vallattua, eli sitä yrittivät ja siellä sitten pelaa ja saa sitten Timankin aika hienosti, eli siellä saattaa olla muita, eli ei panna mennä sieltä, Timar sitten lähtee hieman etunokassa varmistamaan sitä, siinä saa kuitenkin Sampyn, ja nyt on kyllä tässä vielä paikka saattua B, eli saavat siitä hienosti sen B kyllä, ja siellä on hieman nyt sitä sotkua tuolla, eli nyt sitten kyllä molempia tiimen tarkkaan, tässä ei kyllä paranne yhtä olla virheitä, ja tätä sitten itse asiassa Suikkis löytääkin hienosti Umreja, eli oli tässä tapauksessa kyllä ovelampi, ja Anoni on sitten tässä menossa keskeltä ja saa sitä kyllä melko hienosti yritti, että ei saanut aivan siitä sitten osumia kuitenkaan, eli saa sitä hienosti porattua, että Simar vetämisellä 2 ja nyt on sitten 3 jäsentä kuollut Fluffilta, mutta sieltä kuitenkin Suikki tekee sitten virheen tappaa Anonin, eli siellä pieni missikalko ei sen heitä molemmilta, eli vähän liikaa innostuneisuutta nyt kun alkoi menemään sujuvasti ja nyt täytyy sitten kyllä olla tarkkana, heillä on 2 lippua hallussa, mutta kuitenkaan tuo etumatka on aika kovaa sitten kuitenkin, olisi kuitenkin 30 pistettä, kun kuitenkin tässä on enää 30 sekuntia aikaa ja rapiat, eli täytyy kyllä katsoa, että täällä myöskin pitää B ja A:ta nyt otetaan sitten haltuun ja sieltä tulee sitten Anoni ja katsotaan sitten mitä tuolla Aalla sitten tapahtuu ja Umre tuolta tätä keskeltä nyt, eli meidät päästään tuota A:ta, niin ehdottomasti ei saatu sitten ja yrittää tuota C:tä sitten puolustaa, mutta sieltä pitäisi nyt ehkä
mä oon yrittänyt pitää sitä kontrollia yllä, ettei saada menetä tuossa liikaa lippuja, ja tuossa kuitenkin aika alkaa loppumaan, ja mitä sieltä, että Fluffy loppujen lopuksi sitten vie tämän Domination puolikkaan, eli kuitenkin tässä on seuraava jäljellä, eli tämä näyttää kyllä siitä aikaa todella jännältä, että tässä Fluffy siis johtaa 187-164, ja kyllä tässä ei eroa ole kuin 23 pistettä, niin tässä kyllä voi ihan mitä tahansa tapahtua, eli